Ensimmäisen korintolaiskirjeen 14. luvussa on sana, joka käännetään vaikenemiseksi tai vaiti olemiseksi. Se on kreikan sana sigao. Se tarkoittaa olla hiljaa, vaieta, olla puhumatta tai pitää suunsa kiinni tietyissä tilanteissa. Paavali käyttää tätä samaa sanaa samassa luvussa muistakin ihmisistä. Jakeessa 28, jos joku puhuu kielillä eikä ole selittäjää, Paavali sanoo, olkoon hän vaiti, sigao. Jakeessa 30, jos toinen profeetta saa ilmestyksen, ensimmäisen tulee vaieta, sigao. Ja sitten jakeessa 34, naisten tai hyvin todennäköisesti vaimojen tulee olla vaiti, sigao. Kysymykseni on, kiellämmekö me kielten sanoman tuomisen pysyvästi siksi, että Paavali käski kielillä puhujaa olemaan vaiti yhdessä tilanteessa? No ei. Kiellämmekö me profetoinnin pysyvästi siksi, että Paavali käski profeettaa vaikenemaan yhdessä tilanteessa? Emme. Miksi sitten olemme käyttäneet samaa sanaa naisten pysyvään vaientamiseen? Se ei ole välttämättä huolellista tulkintaa, se on valikoivaa tulkintaa. Sama Paavali, joka luvussa 14 sanoo, olkoot vaiti, on luvussa 11 jo antanut ohjeita naisille, jotka rukoilevat ja profetoivat. Hän ei sanonut, että lopettakaa heti. Hän antaa ohjeita siitä, miten se tehdään järjestyksessä.